toinen koronaviikko menossa ja ajattelin ottaa pikkasen video tässä. Tuntuu, että tämä työhuone on ihan järjettömässä kaauksessa, niin pikkasen miltä täällä näyttää. Tämä on nyt muuttunut studioksi. Oikeastaan tässä on tällaista väliaikaista projektipöytää, tänne lehtiä. Sarjassamme välttämättömiä koronapuuhia. Käyn läpi akuankakokoelmaani. Mulla tuntuu olevan takkareita niin ainakin 70 vuosikymmeneltä. Niin yritän saada vähän tolkkua siihen. Täältä löytyy aika paljon noita kaksoiskappaleitakin. Ja tässä erotetaan niin sanotusti jyvät akanoista, eli Barksin tarinat menee omaan läjänsä ja sitten kaikki muut omaansa. Mielenkiintoiset storit erikseen. Ja noin Barksit on aikaisemminkin ollut erillään muista, mutta nyt mä teen sitten näiden uudempien osalta sitä. Mä en mitenkään aktiivisesti kerää noita akkareita, mutta sen verran kuitenkin, että niitä vaan kertyy. Varmaan olisiko niitä nyt sitten joku parisataa lehteä. Siinä oli 2003 vuoden ankkoja. Mitähän sit laittaisi? Tässä on 2006. Nämä on 2006 vuoden kai. 2003 ja 2006 on aika hyvin kaikki melkein. No sitten tässä on sekalaisia 2010-luvun numeroita. Olisiko nääkin nyt sitten tuolla samaa pinuffia? Tässä on vielä 90-lukua ja 2000-luvun alkua. 82 vuoteen asti. Näytetään nyt uusimpia sitten. Sitten tässä on vielä noin Barks-ankat on sitten erikseen. Onko vaikea näitä on saada mihinkään tolkulliseen järjestykseen. Itse asiassa nämä pitäisi kaikki käydä läpi selaamalla, että onko näissä Barksia, mutta ei. Ei täällä ole mikään. Vuoden 2001 ankoissa näitä suomalaisia piirtäjiä. Voi mahdoton. Täällä on Rosaa. Mikä täällä on 9537? Tämä katoin jo. Tosta löytyy Jippesin tussaama Barks-tarinasta kultakuumetta. Se pannaan Barks-kasaan. En tiedä miten tää voi olla näin vaikea. Se on vielä muoveissa. Siellä on joku joulumankelikin mukana. Olipas hyvä, kun rupesin kattoon. Tässä löytyi tää just tää vuoden 12 numero 51, niin tästäkin oli näköjään tuplakappale. Onks täällä nyt sit Barks hieno? Tässä löytyi pari ankkaa, missä on Jippesiä. Mä oon kyllä tykännyt näistä Jippesin jutuista aika paljon. Se on ihan mukavasti Barksia kyllä imitoi näissä monessa. Niin kuin just toi tommonen viiva ja liikkeen kuvaus ja noi taustat. Niin kuin tuo kyllä Barksin mieleen. Muutenkin tykkää Jippesistä. Täytyy ottaa luentaan nää. Tässä on toinen. Vuoden 2001 numerot 45 ja 46. Siellä molemmissa. Nyt mä ajattelin vetästä nää, missä on jatkojuttuja, niin vetästä aina yhteen muovipussiin. Niin kuin vaikka vuodelta 85, numerot 50 ja 51. Näistäkin harmillisesti puuttuu yksi osa tästä jatkiksesta, mutta ehkä mä pystyn elämään tämän tiedon kanssa.
noin ikkeesti. Vitsi, mä oon onnistunut sotkeen nää kyllä pahan kerran nää numerot, mutta täällä on tosi paljon löytyy sellaisia numeroita, missä on Barksin juttuja, joita mä en oo vielä lukenut. Koska mullahan ei ole mitään Barksin koottuja olemassa, mutta et näitä täytyisi nyt sitten ruveta lueskelemaan vissiin. Mikäs tässä nyt sitten? Nää on näitä Marko Rotan juttuja. Niin ja sitten kaiken muun hyvän lisäksi täällä on vielä näitä 50-luvun ankkoja, joita on irtonumeroita ja amerikkalaisia Walt Disney komiksia, Donald Duck ja Uncle Scrooge. Elikkä näytin tää Whitmanin julkaisemia ja onks täällä yksi Gladstoneinkin. Hyvin sekalaista ankkamatkoa. Näitä mä yritän jotenkin saada niinku sellaiseen järjestykseen, että mä löydänkin sit jotain joskus, jos mä haluan näitä lueskella. Mullahan on ollut tällaisissa kansioissa monia vuosia nämä Barks-ankat. Mä ajattelin, että mä olisin näistä päässyt eroon, mutta en mä kyllä pääse, koska näitä muitakin ankkoja on niin paljon, niin täytyy jotenkin nyt vaan yrittää saada nää sopimaan sitten Barksit omiin paikkoihin. Sitten on jotain tällaista sekalaista Taliaferroa. Alkuukko päivästä päivään. Näitähän tässä järjestelyssä menee aika mukavasti. Mun pitäisi tehdä kyllä jotain ihan muuta. Mutta nyt sitten taas jumitin näin koronan kunniaksi niin kuin järjestelemään näitäkin. Että mä oon ollut tässä jo viikon pari tässä pöydällä levällään nää lehdet. Eilen illalla sain noin järkättyä tonne pahvilodjuun noin loputkin ja sit mä heitän siihen päälle vielä mahtuu läjä jotain sekalaisia lehtiä, mitä on kertynyt. Tässä on just sopiva tila niille, jonka jälkeen mahtuu sitten nostopalpparit mahtuu tähän samaan laatikkoon. Ideanahan on se, että saa noihin hyllyihin vähän lisää tilaa, koska koko ajan kun tulee lisää lehtiä ja muuta kamaa, niin sit pitää löytää hyviä paikkoja niille. Noin on tossa noin Barks-ankat. Niin kuin ne oli ennenkin. Näitä löytyi näitä tuplakappaleita. Tässä on 8 kappaletta akkaria tuplakappaleita. Aikamme parhaita oli tuplakappaleita varmaan joku 4-5 kappaletta, mutta siellä on noita murrejuttuja ja sitten muutenkin sellaisia, missä on erilaisia kansia, niin ne mä säästän vielä, mutta tää saa lähteä alkuurheilijana. Tällä kertaa oli vähän taas tämmönen video, mutta mä ajattelin, että se on kiva, että on semmonen aihe, mikä itseäkin huvittaa ja siitä on mukavampi tehdä sitten ja katsoa nyt, että jos mä saan inspiroiduttua tässä sitten jostain muustakin yleisemmästä aiheesta. Mutta jos sulla oli mukavaa, niin peukuta ja tilaa kanava. Mä lähden tästä jatkamaan näitä omia pieniä touhujani. Morjes!